Niin, moro taas kaikille, ja mä oisin Kasperinssanik tietysti kukas muukaan. Ja joo, tää Kasperinssanik Place-kanava nimi ei ainakaan vielä muutu hetkeen, mutta hetkeen kommentteihin kaikenmoisia. Sen takia mä en tehnyt tästä shortsia, koska no, sehän olisi aika tylsää, että joku vastaantulijat vaan sanois nimeä ja sitten on videoita. Sen takia mä laitoin oikeen videon ja saatte nyt siihen heittää joitakin nimiä. Tässä näette mun varjon, jos haluatte jotenkin musta tietää, mut joo. Tai sitten se on vaan editoitu siihen. Mutta siis, mä oon kävelemässä nyt koulusta. Ja tää vlogi saattaa olla todella tylsä. Mutta mä aion kyllä tehdä maiden huomenna. Ja julkaisen sen todennäköisesti sitten yli huomenna. Koska no, on siinä aika kiusallista, että mä en sitä näytä illalla, mitä mä teen, tai sitten mä julkaisin sen tosi myöhään tai jotenkin. Mut siihen editoimisessa menee ihan hiton kauan ja niin edespäin, jos siitä tulee joku 20 minuutin pituinen. Mutta ehdottakaa toki 50 tilaaja spesiaalia ja niin edespäin, 80 tilaaja spessua ja 100 tilaaja spessua ja jotenkin sellaista. Niin ei ajata ihan kohta, koska tää kävely on nyt aika tylsän näköistä. Ja siis joo, siinä oli pieni vlogipätkä siitä vlogista. Mutta kertokaa kommentteihin lisää ideoita. Tilaaja spessukeja, koska tulee liveä. Tosiaan siis mä voin tehdä liveä vasta. Joskus parin tuhannen tunnin päästä. Ehkä. En ole ihan varma. Mutta heippa!